jonka voi kenenkään keuhko kestää. Rääsä maksaa. Ollenkaan noin halventavasti nimittele. Todenhan keuhkojensa kaupalla työskentelee. No ei, en tarkoittanut ollenkaan halveksivasti mielessä. Sanoinpahan vaan, että tuleepa pytylle hintaa. Vaikka niin taitaa tulla käsityöläisillekin päivälle mittaa, ettei siinä nyt palkoille peesi. Mutta valtavasti iloa ihmisillä tuotetaan. Joo, mutta meinaa vaan, ettei rikastumaan pääse, vaikka ovat hinnoissaan klassit. Ja tilpehöörit. Kuule, kun ei ole aina se rahallinen korvaus kaikille näin pääasia. Kun hänelläkin ihan taiteen palo näin valtava, sit ihan lasiesineeksi purkautuu kulminoituu. Katos, kun on tässä ihan taas valtava patoutuma ilmoille päässyt. Joo, siinä on täytynyt olla todella raskaa, kauheeta, piinaavan elämän, tai sanotaan nyt rikkaan elämän tulos, kun on tommoseksi patoutunut. Katsos kuule, ihan tuli mieleen, kun tän fisun tässä näin, että jos veis mä kotiin viemisiksi näin, ihan ostas matkamuiston kirjahyllyn päällä näin kaunistamaan. Meinaatko täräyttää? Älä viitti, kato. No. Voisko näin, että Kirja kuule, sinunkin kotiin vaikka? Kaunistukseksi? Ei. Kato, mä en välitä tommosista pinkviineistä. Meidän Heikki niitä joskus tuijottelee. Se on sillä lailla omituinen. Mut kuule, ihan minusta sinunkin huusholliin sopis näin tasoa antaan, jos napataan. No, menköön nyt sitten. Taiteen tuntija Hansu suunnittelee. Ihan näin. Pane silmät kiikku maksan. Nää otukset otetaan. Likka pakotti. Likka. Ihan uutta ilmettä kotiin. 126. Jeesus. Saaksan varovasti tämän paketti, ettei pursto mene sit. Kärsi. Rengas matka lolla. Pakas ei siellä pitkä. Irtiotto arjesta näin isänmaan helmas. Joo, ollaan pyöritty pitkin Suomeen. Kierretty on niinku mustalaiset. Mutta klippaa on ollut. Näin ihan ihminen kirkastuu niinku lasi. Osuva vertaus. Kirkastutaan vaikka maksaakin. No, maksaa sen kerran. Juteikin pytyt. Terse, vointeja. Kiitos. Kivat sinun. Kivat. Hei. Ei auta, kato. Pakko nyt topata tähän hetkeksi, kato, kun se ihan huutaa nikotiinia. Ihminen hämmästellä sitä järkyttävää huutamista. Mikä se on? Mikä se on, kun siellä elimistössä huutaa sitä savuket alituiseen? Mikä on? Itselläs huutaa alapää. Jatkuvasti pissatauko. Äskenkin mun piti pysähtyä moottoritien rampis. Kun ei katso aikaa, ei paikkaa se ihmisen vaiva, kun täällä on. Ja toissa kärhääminen voitu hoitaa samalla pysäyksellä. Eikä mä nyt rampis voi ruveta kärhäämään. Virman nimi kyljes. Kato, muista, että me emme ole täällä hetkeekään siviilinä. Jatkuvasti edustustehtävissä. Joo, katsokaa. Edustaja kärhää, kanssa ihmisen keuhkoon työntää sauhuu. Äläs nyt hiko, täällä avaras luonnos. Viittiks muuten vähän vilkasta maisemaa? Ei oo hullumpi. Siinä on Pohjanmaa, niinku käsin kosketeltavana. Kyllä Pirjo ystävä ihan nöyräksi vetää tän mahtavan näkymän edes. Kun tää maailman kuuluu lato, meri, ihan palmuukin innotti. Juu, se on kyllä kumma näky. Kyllä se on niin tasasta.
Miten se voikin olla niin tasasta? No ja latomäärä niin valtava, että ihan mieleen tulee, että jos ei olisikaan ihan arkista heinää varten. Että olisi ihan ylevämpiin tarkoituksiin tää lato. Joo, että eksoottinen valla. Rupee tommosia horiseen. Kato, kyllä se on ihan juurevaa suomalaista heinää ja viljaa, mitä noihin työnnetään. Se on vaan tää lakeus, kun tekee sen harhan. Sekin kun tulvat kato, niin mikä eksoottinen sen jo? Vetet tulee tielle. Äläs naureskele kuule. Ihan kuule, sit mietityttää tää pohjalainen mielenlaatu. Kun ihmisessä yhtä aikaa väkevyys, lujuus ja se tavaton itsetunto, sit se ujous siellä sielussa pilkistelee. Se on niinku tää maisemakin, että se samalla kertaa niinku kutsuu ja ahdistaa. Kun ei ole järviäkään ja kun ei niistä emuakaan hyväksy. EU-sta kato, nehän ei tykkää ollenkaan. Kuule, ihan töllös. Yksi vakaa maanviljelijä, näin sanot. Häpiäks on koko EU. No niin jänkkiä, kun vastustaa kehitystä. Ei semmoista saisi tehdä. Traktoreilla marssivat Helsinkiin, muistatko? Jos häjyt puhu. Kato, ennen semmosia puukkajunkkareita ollut, kun ihan normaaleja maajusseja. Kuule, samaa kuohahtavaa Ilkan verenperintöä. Häjyjen jälkeläisiä, otetaan oikeus omiin käsiin, vastustetaan nimismies. Joo, kato, pohjalainen, se on kova. Mutta kato, pellot pitää kunnos. Meillä urpaaneiltua leivän, että hieno luonne. Hieno niinku tää maisemakin. Hieno! Joo, kuule Pirjo ystävä. Tuli metka-aatos mieleen, et jos ihan kuule alasti kieriskelistäs, viljapellas voimaa hakis. Et varmaan me kuule alasti pyöriin kenenkään peltoihin. Saadaan semmoset sakot, että maksetaan loppuelämämme. Nyt lähdetään meneen, kato. Nautakarja odottaa. Naudat nautojen joukkoon. No, tiedä, vaikka siellä minäkin innostusin, kato, veteleen, kato. Kledjuu veke. Pyöritään siellä, kato, pelteisillä. Ei erotuta joukosta. Tää on hiton laaja alue. Ajattele, 100 000 kävijää. Se on paljon. Siitä näkee, että Suomi on edelleen maatalousmaa. Ja pitää ollakin. Vaikka kyllä mä nyt tietysti proletariatinkin puolta pirään. Mutta kun fiksu ihminen funssii ihan näin, että ei saisi liikaa kajota siihen Suomen ytimeen. Ei saisi autioittaa. Ja katson maalaismaisemaa ja ymmärrän, kuinka onnellinen voikaan olla. Ai kun laulu ihan kirvatti kuule, että ihan tuli taas se akuutti tarvis kuule. Eikä. Joo, kyllä nyt. Joo. Et tirahtaa, pakko mennä kuule. Ei, ihan. Juuri kävit. Joo, nyt on pakko mennä tirahtaa. Voi et, no mä käyn sufeltaas, mä venaan tässä, niin käy äkäseen. Joo, tullaan sit ihan tarpeen jälkeen. Mitäs kaunis rouva? Oletteko eksy? En todellakaan. Olen ihan tajuissani ja juon kahvia. Ja toisekseen, en ole kaunis, vaikka rouva olenkin. No totta kai te olette kaunis. Kaikki naiset on. Älä nyt jätkä valehtele ihmiselle, vanhalle ihmiselle keskellä kirkasta päivää ja vie maatalousnäyttelys. Mä en valehtele. Mä voin opastaa rouvaa, jos rouva on eksyksissä. Mä tunnen paikan. Minä uskon sen, että te tunnette monenkin paikat, mutta minun paikkojani ette tunne, ettekä tuu tuntemaan. Pieni vastustelusi aina kiihottaa mua. Oletteko te pimeä? En.
mutta vähän seuraa vailla. Ja aika huumorin tajunen yksilö. No nyt tulee sitten vitsi. No. Minkä aikaa olisit kotona, kun heti lähtisit? Ei niin pientä pilaa, ettei totta toinen puoli. Ai, nainen. Jotain karonnu. Kyllä on. Kyllä tatisesta. Mikä? Ei kai vaan mies. Kyllä sitä lajia ollenkaan. Ihan se. Vaikka minne kuningaskin menee yksin. Mikä se sellainen valtaistuin oikein voi olla? Ja se yksityinen valtaistuin, se miehillä ja naisilla omans näin. Mielelläni tässä ihan kaverina etsimään auttasin, mutta kun ei yhtään selvinnyt, että mikä se sellainen istuin on. Sehän on hyvä, että naurattaa. Onko rouva etelästä? Ja sieltä suunnat Loimaalta ollaan. Minä olen täältä kotoisin. Tosin nykyään vaikutan etelän suunnassa. Häpeä kyllä. Kas kun ei oo häpeä ollenkaan, että näin väkevä pohjalainen olemus ihan uusi tuli haistelee muilla paikkakunnilla. Rouvahan sano naulan kantaa. Kas kun ei rouva, kun leski ollaan. Leskee ihan. Aina paranoo. Mikä niin kirahtaa? Mennäänpäs tänne päin. Ettekö te käsitä, että teittiä ei kaivata? Te nyt herran tähden kumma kepulikalle olette, kun ette puhetta usko. Menkää lehmiä kattoo, jos niin naaraan puute on. Rouva on kiinnostavampi kuin lehmä. Vai niin. Hauska kuulla, että sen verran on vielä tehoa, että menee lehmien ohitte. Tän mun toverini tulee nyt ja jätän teitin kun Nallin kalliolle huumorin tajunne kanssa. Opastusta. Väkevää pohjalaista opastusta. Ai niin. Täällähän näkyy näitä siviilioppaita pörräävä kuin kärpäsiä. Kiitän toverini puolesta pikkula asiasta ja sano hyvä. Katsoin niin syvälle silmiin. Niin kuule nyt. Nyt se latomeri puhutteli kuule. Ihan kesken näyttelyn vedottiin naisen sieluun. Hullu, kun rupesit lirkuttaan. Mehän on kohta kun iilimarot, ollaan ihan pääsemättömissä. Mistä vessan reunasta toi äijän löysit? Kas kuule, kun ihan karpeilo ohjas tää väkevä ilmestys. No kun niin, kävi ihan levottomiksi jalat. Joku kun niin puhutteli tää pohjalainen olemus. Hyvä, että sitten vaan jalat, ettei muita alueita ruvennut vipattaa. Mikähän meitis on vikana, kuule, kun mullakin oli yksi huumoriaija, kimpus. Jos vallan on kuule ampumarata, iskupaikka tää koko näyttelijö. Ihan tullaan parin haku sensseille. Normaaleille ihmisille tää on. Etsitään vinkkejä elinkeinoja elämään. Noihan on tommosia kiimasia yksilöitä. Siinä on mettäosasto. Herajesta! Oi! Oliko haava? Ei tullut. Saattais tulla. Joo. Kyllä täytyy sanoa, että täällä ihan tää metsäteollisuuden laajuus ja esille tuonti paikkaans puolustaa. Saks teiltä ihan kysy näin asiantuntijana, kun naisihminen ihan pikkulas tolalta. No. Totta kai saa kysellä. Tämähän on tätä meidän alkutuotantoa parhaimmillaan. Tässä Suomen parhaita käsityöläisiä. Saks kysyä, mihin on matkalla Suomen puunjalostusteollisuus? Puunjalostusteollisuus on ihan oikeaan suuntaan matkalla. Sitä arvostetaan. Entistä enemmän. Ja raaka-ainetta meillä piisi.
Juu. Vihreä kulta, siitä elämme. Nimenomaan, se meidän tukipylväs on. Joo, ihan näkevästä asiasta, jämäkästä. Kiitos valistuksesta. Kiitoksia teille. Kiitos. Tus nyt tukipylväs. Ilves. Vastuun ei missään nähnyt seuralaisia, vaikka äsken oli niin valtavaa kiinnostusta, nyt hävittyy ihan olemattomia. Taisit oikein innostua. Kaipailet siitä pohjalaisesta jäärästä. Vaskun oli ihan tarpeille opasti tää ihminen. Atso. Atso? Salli mun naura. Atso, kaskun ei Almila. Kuule, ensinnäkään ei oo ihmisen häpeeksi nimi. Ja toisekseen ihan oli yksilö tää Atso. Et ei mikään yleensä pohjalainen yksilö oli. Ansu, pihkaantu Atsoon. Seinäjoelle. Nyt käy se karmee, se räikee hohotus ihan korvaan näin. Ihan tulee toppikuulle näyttelylle. Tältä siunaamalta, tästä paikasta, jos ei hohotus loppu. Sorken, kulta ystävä rakas, lupaan etten hohota enää. Juu, Atso, sos siunakkoon. Oletko ennen nähnyt puimuria? Minä on tota tasoa. Herran tähden ja varren kans. Väistäkääs kakarat. Täti kattoo kans vähän. Tässä oikein penkki tällä joustaa. Mikäs vipu tää on? Niitä saa vaihdella niin puimurin napelta. Vai niin, sä olet valistunut nuori mies, joo. Ja tie on missä tien vaihdekeppi vai? Joo. Onko? Oletko ajanut tämmöstä peliä? En. Joo, mutta tässä tuntee olevansa, kuulkaa, vallan kahvas. Tää on hieno. Päästä kohta tähän mun tilalle. Hansu! Tuus kattoo, missä ollaan korkeen. No mihin se meni? Hansu! Hansu! Herran tähden, minkä se likka meni? Näittekö te? Tai täti, teille täti, näittekö te? Ei ole. Nyt, tää on hätätilanne. Nyt, eikä se Atso vaan sitä vienyt. Kuka Atso? No semmoinen äijä, kun sitä jahtas täällä. On nyt tangomarkkinat sekoittanut teikin päät. Nyt soitatte palokunnan ja armeijan ja minä lyön etsintäpartion. Juu, minkä soittaa. Minuako haet noin hädissäs? Tässä ollaan, juh, teille vain meille. Te olette viimeinen ihminen, ketä tässä nyt kaivataan. Tässä on nyt tuperapinat. Etteikö te näe, että ihmisellä on hätämme suole huumoreines? No näen. Mutta mikä nyt on? No, toverini Hansu on kadonnut. Ja minä en löydä maanpuolustusosastoja ja mä rupeen kohta poraan. No tonne päin, se Hansu näkyy äsken menneen. Kotieläinosastolle. Sieltä se löytyy. Ei tarvitse ruveta poraa eikä hälyttää vielä puolustusvoimia. Te olette hyvä ihminen, ettekä mikään äijä, mutta vitsiä väännätte liikaa. Nähdään kun tavataan. Joo. Löydä itsellesi hyvä muija. Niitä on kuule rivissä tulossa. Oikein tyrkylle asti, etten paremmin sano. Tässä on sitten, mistä työnkäret kovin halvaisen puolustuksen. Meillä on meinaan, että jos Seinäjoelle asti lähdetään, niin onhan se palkintosonni nähtävä. Kyllä, komea on ilmestys. Värinöit tuottaa ihan koko nautakarja. Eläin alkuvoimassa ja maanläheinen tunnelma tää kaiken kaikki. Puukko nyt musta vai sonnista vai eläimistä yleensä? Ihminenhän on kanssa eläin, vaikkei sitä aina muisteta. Ja hyvinkin alkuvoimainen, niin kuin itse sanoin. Kas kun jää letkuks vetää jaloista, niin tää tavaton yhteisymmärrys. Kun ei leskellä ole sieltä miehiseltä tahot sitä yhteiskemiaa aikoihin siunaantunut. Thank you.
vaan, itse teossa. Itse häpeä. Vivi, rakas ystävä, mitään ei tapahtunut. Ei oo sitä, miltä näyttää. Kuule, kehtaan kiettää, mut tolla lailla yksi lähtee haneen ja karota. Usko vaan, Atson kanssa ihan tässä palkintosonnia katsastettiin. Mun tältä ei niinkään tunneta kiinnostusta sitä tuimuria kohtaan. Vai niin? Mä teidän sonnit tiedän. Häpeä sinäkin, Atso. Narraat leski-ihmistä. Tässä nyt on mitään syytä hermostua. Mutta me lähdemme nyt joka tapauksessa. Meillä on Suomi kesken, Atso palaa omien tykö. Sulla on vapaa mies, Atso, kun ei omii mitään. Siitä huolimatta, loput kirjeessä, Atios. Yksi asia on vielä tekemättä. Nyt tulet, jos jalka suinkin kannattaa. Kiva, Atso. Kyllä me vielä tavataan. Hyvä tässä katoo vähän istahtaa, niin sullakin vähän päästä kaikkoon pahimmat höyryt sit Askosta. Atsosta. Joo. Läkäyden risti. Maisemaa hallitsee. Se on komea torni. No mites, joko rupee suutelma helpottaa, halenee? Nyt täytyy sanoa, että valtavan järistyksen aiheutti täällä sisikunnassa tämä ihminen. Vieläkin tuntuu huuliossa kemia. Mä huomasin, että sä olit ihan sekaan. Mutta kaunis muistajaa, voit sä kirjoittaa sille. Himast. Kuule, parhaan kortti, että tervehdys Loimaan tytölt. Sä Seinäjoen Karpaasil, kemiat muistan, keho kohtas kehon. Juu, ja laitat sille vielä, että tuu tänne, pannaan paremmaksi. Ja sit leikkisästi, että letkuks meni leski. Se vielä lisäys. Mutta olisi kuule se Alvar Aalto, niin olisi ihme mohikaani. Kato, kun on tämmöset kaikki keksinyt. Torni ydinkeskusta, niin se on kaikki sen mieti. On saanut piirtää. Joo, ihan kuule. Alvari on ollut maailmanlaajuinen, maailman kuuluisuus. Suomalainen Neero. Mutta tuo Nerous kanssa, niin se on onkelmallinen. Kato, telkkarista tuli, kato, kun on oikein Nero, kun ei ne muista syödä, eikä ne käy kaupassa, eikä ne pese itteensä, eikä muista, ketä niillä asuu. Niin se on kanssa, kun ne luo, kato. Että se on ongelma, kun on oikein viisas, niin sitten on oikeastaan hullu. Ei ollut hullu Alvari. Oli kirkasjärkinen suomalainen Neero. Mutta pesikö itteensä? Mieti, ei kerro historia. Vesi kuin. Raikas oli Alvari. Raikas niin kuin tää ydinkeskustan suunnitelma. Joo, mutta tiedätkö mikä suunnitelma meitillä on? Hiaseen! Matka jatkuu, kato. Nyt sanotaan vaan Terse, Askot, Sonnit, joo ja Alvar Aalto. Oi himputin tuuskati Pirsana, Pirjo, kun on Atso tää ihminen. Atso, Atso. Ja nyt Hämeeseen, totisesti. Semmoisen kipinä jätti tää pohjalaisuus tänne sydämeen, et ihan niinku se Latomeren tuulikannelta sävelmä soittasi. Joo. Mun oli muuten isäni äiti vainaa, oli ylistaros pohjalainen ja sillä oli semmoinen tapa, että aina kun se oikein asian halusi painottaa, niin se sanoi päälle, lausien päälle, että totisesti. Tehän se sillä mainitas. Kai se oli sitten niin pohjalainen. Joo, rehellinen ja kauhea tekeen töitä ja vahva luontone. Joo, jos hän ihan halusi sitten asiansa näin tiivistää yhteen painavaan sanaan. Joo. Totisesti. Joo. Mä en muuta himoinnut täältä aulankolt nähdä kuin ton piipun. Kun siitä on niin paljon puhuttu ja kirjoitettu. Joo. Joo. Vallan on historiallinen elementti, kun putos piippuun se Sari. Sirkka Sari, ilokuvatähti. Ajattele ensi illas. Vieläkin ottaa päähän vanha asia 40-luvulta. Mitä meni tonne piippuun? Hänkin nuori ihminen. Ja kun joskus niin arvaamattomasti se kohtalo meitä täällä kuljettaa, että ihan lastulaineilit. Ei aina niin järjenvalossa osaa selittää asiaa. Ihan hirkistyttää itteekin. Meitilläkin se lanka katos sitten joskus katkee. Joo, ei jo. Pyöritä ikuisesti täällä pallolla. Joo, ei pyöritä.
Lähtö tulee kaikille. Aikanaan. Mennääs vähän tonne luontoon, ettei ihan synkistytä tän piipun juureen. Niin, mielen rauhoittaa tää. Ihmeellinen. Luonnon sanaton puhet, kun Töllöskin oli tää ohjelma, että ihmeellinen luonto. Sit kans. Kuule Hansu, muista sitten, että tuo freesia on mun hauralle, niin kun mä niistä tykkää, että jos mulla lähtö on ennen kuin sulla. Että mitä muuta horsmaa, mut ei freesiaa. Voi, hiljo ystävä. Läs nyt liikaa funssi näitä lähtöasioita, kuule. Terve ihminen. Ja Heikin velje et päästä lukeen adressia, vaikka se on aina tunkemas. Mikähän siinäkin on, kun semmoset ihmiset aina tunkee hautajais lukeen adressia, jotka ei siihen kerta kaikkiaan pysty. Minä en tunke koskaan, vaikka mulla on kuuluva ääni, mutta Heikin velje tunkee, vaikka sitä on nimenomaan kielletty. Että jos ammattiyhdistysliikekin muistaa, ettei me pilalle se niitten adressi. Voi Pirjo, ystävä, hyvä himputti, kun ei oo akuttia millään tavalla nää funeraalit peijaiset. Et jos Pirjo sinut synkkyydestä hissaan nyt ihan matka mielellä, Hansu veitikka kurkistaa. No juu, mutta siksi sanaks. Joo, joo, sit kun ihan aihepiirissä nyt ollaan, niin ois tälläkin taho se yksi toivomus, et jos Pirjo sinun taholta ollaan minun saattojoukois, et jos se elämänlanka näin menee, niin jos sais sen väkevän laulajan, tämän Lasse Liemolan, minun tilaisuuteen sit laulamaan jonkun rauhallisen kappaleen. Eikö sen nyt kurkkua nykyään torilla? Joo, mutta jos hän vihanneksilt miten pääsis, niin olis kiva. Mä lupaan, että mä tiedän kaikkeni, että ehtis, ei apeesis. Joo. Mut hyvä, että saatiin nää ikuisuuskysymykset, taivasosuudet näin täällä aulangon rauhoittava silmapiiris puuttuu selviksi. Mutta tiuku repii! Kohteet odottaa.